Very good evening from Finland. Oikein hyvää iltaa kaikille and warmly welcome into our emergency meditation. Ja sydämellisesti tervetuloa tähän meidän hätämietiskelyymme. We absolutely express our deep gratitude to all of you who have now come together. Todella sydämestämme kiitos kaikille, jotka nyt olette tulleet yhteen. We have been already having this meditation since the end of January and we still continue. Meillä on ollut jo tuosta tammikuusta lähtien näitä mietiskelyjä ja jatkamme edelleen. As we can see that it is just all the time becoming more and more serious all around. Me näemme, että tämä tilanne tulee koko ajan vain vakavammaksi. Different governments are fighting and trying to find solution how to act, and some governments are, as we can see, have not been at all been on the target of the seriousness of this issue. Monet valtiot nyt taikka hallitukset taistelevat ja yrittävät löytää ratkaisuja, toiset taas ovat nukkuneet täysin ruususen unta. In this meditation we are not going so much of all of the writings. We want to have a space for the silence that we can all work together. Tässä mietiskelyssä emme niin paljon käy noita tekstejä läpi, vaan jätämme aikaa mietiskelyyn. Only few things, something what DG says. Remember always, brother of mine, that it is fear that permits the entry of wrong potencies. Muista aina, veljeni, että pelko on se, joka sallii väärien voimien tulon. And we know that the humanity is now fearing. People everywhere, millions of people are scared. Tiedämme, että miljoonat ihmiset nyt ovat peloissaan. And in that we disciples have to come to stand together in really mass intent and help humanity. Ja tässä meidän oppilaiden tulee tulla seisoa tukevasti rinnakkain ja auttaa ihmiskuntaa. DK also points out this turmoil is caused by an increasing descent of the Christ energy from the Buddhic plane into the astral plane. Tämän kuohunnan saa aikaan Kristuksen energian kasvava laskeutuminen buddhiselta tasolta astraalitasolle. A necessary aggregation of spiritual forces, tarpeellisen henkisen voiman kerääntyminen, of a strength sufficient to create a reservoir of this energy of which the hierarchy can avail itself as it proceeds towards externalization. Lujuudelle, joka on riittävä luomaan tämän energian varannon, josta hierarkia voi hyötyä siirtyessään kohti ilmaantumistaan. We know that this is on behind the scenes as well. Tämä on, mikä tapahtuu kulisseissa myöskin. So we disciples have to now extend ourselves to become so sensitive that we are able to be hooked in the good energies of hierarchy and the Christ. Meidän oppilainen tulee laajentaa itseämme niin, että me osaamme olla Kristuksen energioihin kiinnittyneitä. We have to extend ourselves to really work day and nights at the moment. Meidän tulee oppilaina myöskin työskennellä kaikkialla koko ajan yötä päivää. And finally build our alliance so strong that nothing can pass through us. Ja rakentaa meidän virittäytymisemme niin voimalliseksi, ettei mikään voi mennä siitä läpi. We are living the last years, the final years of the Forerunner. Me elämme edelläkävijöiden aikakauden viimeisiä vuosia. And think about this, that then when we are standing on 25 before the hierarchy, can we say that we did
the best we could to build our strong alliance on earth. Voimmeko sanoa vuonna 2025, että me todellakin rakensimme vahvimman muurin keskenämme? So we leave these ideas for us and we go into the meditation. Nyt jätämme nuo taaksemme ja menemme tuohon mietiskelyyn. And we start. Aloitamme. In your own words, offer yourself to the soul. Omin sanoin tarjoa itsesi sielullesi. Alignment, virittäytyminen. Achieved consciously with the group. Tietoisesti saavuta ryhmän kanssa. Your own coworkers, omien kanssatyöntekijöittesi, and the group what is now present, ja tuo ryhmä, joka on nyt läsnä, and with your triangle network, ja kolmio verkko ryhmäsi kanssa. Shifting polarization, polarisaation korotus. Shift of your astral polarization onto the higher astral levels. Korota astraalinen polarisaatiosi korkeammille astraalitasoille. A task that is occupying the attention of a very large number of disciples at this time. Tehtävä, joka vaatii huomiota suurelta määrältä oppilaita tässä ajassa. The reason for this is that a very great part of the work of the returning Christ will affect greatly the astral plane. Syynä tähän on, että palaavan Kristuksen työstä suuri osa vaikuttaa astraalitasoon. Disciples are therefore needed who can absorb, transmute and transfer light. Siksi tarvitaan oppilaita, jotka kykenevät vetämään itseensä, transmutoimaan ja siirtämään valoa. And we again reflect that this is caused by an increasing descent of the Christ energy from the Buddhic plane into the astral plane. Keskittäydymme myös siihen, kuinka tämä Kristuksen energian lisääntyvä laskeutuminen buddhiselta tasolta astraalitasolle saa aikaa tämän myllerryksen. Sound the sacred word Om, clarifying the aura and the atmosphere, and the processes to be followed. Lausumme nyt pyhän sanan Om, puhdistaen auraa ja atmosfääriä ja seuraavia prosesseja. Polarization upon the mental plane. Polarisaatio mentaalitasolle. Polarize yourself consciously upon the mental plane. Polarisoidu tietoisesti mentaalitasolle. Turning out all lowered vibrations and reactions. Sulkien pois kaikki matalammat värähtelyt ja reaktiot. Hold the mind steady in the light
Pidä mielesi vakaana valossa and focusing yourself as high in the head as possible. Keskittäytyen niin korkealle pääkeskukseesi kuin mahdollista. Sound the sacred word Om audibly, breathing it forth from the head to the heart. Lausu nyt pyhä sana ääneen hengittäen se ulos pääkeskuksesta sydämeen. Spiritual triad, henkinen triadi. Orient yourself to the spiritual triad through an act of the will and the imaginative use of the Antakarana. Suuntaudu nyt kohti henkistä triadiasi, tahdon päätöksellä ja käyttäen kuvitteellisesti Antakaranaa. Sound the sacred word Om through the Antakarana. Lausu Om Antakaranan kautta. We align now the situation on earth. Virittäydy nyt maailman tilanteeseen. Focus your own country. Keskittäydy nyt omaan maahasi. And for a short while, call help from the angels to be now in the process of helping humanity. Kutsumme nyt enkeleitä auttamaan tässä ihmiskunnan auttamisessa. The Christ, the coming one, has promised to be at present if two or more would gather in his name. Kristus, hän joka tulee, on luvannut, jos 2 tai useampi kokoontuisivat hänen nimessään, siellä hän olisi läsnä. Let us gather now in his name. Kokoontukaamme nyt hänen nimessään. We have gathered in your name, Lord Maitreya, be with us. Me olemme kokoontuneet sinun nimesi, Herra Maitreya, ole läsnä meissä. And let us remember what he has said. And when we invoke the help, let us remember this. Kun kutsumme apua, muistakaamme tämä. He for whom the whole world waits has said that whatsoever shall be asked in his name, and with faith in the response, will see it accomplished.
Hän, jota koko maailma odottaa, on sanonut, että mitä tahansa pyydetään hänen nimensä vastaukseen uskoen, se tulee tapahtumaan. When we will work after some slides together in silence, kun kohta työskentelemme hiljaisuudessa. Let us remember that when we are judged by the spiritual light and force, then can take place true quiet of union. Kun ladaudumme henkisellä valolla ja voimalla, silloin voi tapahtua todellinen yhteenliittymisen rauha. That is done by the soul, your true self, gathering you, its personality, into itself. Sen tekee sielu, todellinen itse, kooten sinut persoonana itseensä. Let us focus. Let thy will be done. Keskittäytykäämme. Tapahtukoon sinun tahtosi. And as a group, we align with all the other groups around the world. Ryhmänä virittäydymme kaikkiin muihin ryhmiin ympäri planeetan. All those goodwill, women and men, kaikkien hyvän tahdon miehiin, all aspirants, all disciples who are working at this time. Bring solution in different human arenas, virittäytyen kaikkiin niihin oppilaisiin, hyvän tahdon miehiin ja naisiin ja aspiranttiin, jotka pyrkivät auttamaan tässä tilanteessa. The whole humanity is now facing unseen enemy. Koko ihmiskuntaa vastassa on näkymätön vihollinen. Attaching itself into us, joka kiinnittäytyy meihin. What does this represent for you? Mitä tuo ilmentää sinulle? What is this enemy? Mikä on tuo vihollinen? Is that enemy? Onko se vihollinen? What do you think? Does it belong to this time? Mitä itse ajattelet? Kuuluuko se tähän aikaan? What does it teach to us? Mitä se meille opettaa? What is disease? Mitä on taudit? We can say that the disease is always something which is before a greater expansion of consciousness. Tauti on aina silloin, se edeltää suurempaa tietoisuuden kasvua. Does our body need the disease? Tarvitseeko kehomme tautia? Or not? Vai ei? Life is so amazing creature that it always brings something spiritual. Elämä on rakentunut aina niin, että se tuo jotakin henkistä. We can see
that humanity is now confronted with something which will give a huge opportunity to everybody. Me näemme, että tauti on yksi, mikä voi tuoda uskomattoman mahdollisuuden meille. But let us look a little bit about the disease of this coronavirus. Katsokaamme hetken aikaa tuota koronaviruksen tautia. So the main target first is the lungs. Ensimmäinen kohde sillä on meidän keuhkot. What does the lungs indicate for us? Mitä keuhkot meille kertovat? They are related to the third ray, right? If we think about the head, the heart, the lungs, se vie meidät kohti kolmatta sädettä. So the mother, eli äitiin. But it is also related to the breath of life, mutta myöskin elämän hengitykseen. Life we relate to the first ray. Elämän me liitämme ensimmäiseen säteeseen. So there in the lungs there's something alchemical between the mother and the father. Ja niin keuhkoissa on joku alkemiallinen yhteys isän ja äidin välillä. How we are taking into the deeper matter, our body, the air, kuinka me saamme meidän syvempään kehomme ilman. If our lungs are not functioning, we are losing our independent living. Jos meidän keuhkot eivät toimi, me menetämme itsenäisen elämän. Think about all kinds of things what lungs does. What lungs do in your body, into the life quality. Pohdiskele, mitä itse asiassa keuhkot tuovat meille. They express also something which is very strongly related to purity. Ne myös kertovat jostakin voimallisesti puhtaudesta. And in that sense, they always bring us back to God. Ja siksi ne aina tuovat meidät lähemmäksi Jumalaa. There are in coronavirus family, there are 6 different viruses. Tässä koronaviruksessa on 6 erilaista koronavirusta. Interestingly, there are 6 lords of or representatives of black lords on earth. Ja myöskin on mielenkiintoisesti 6 erilaista pimeyden veljeskunnan edustajaa maan päällä. So it can come from the animals, and it is said that originally it was coming to humans from animals. Bats and snakes are suggested. Sanotaan, että ne alkuperäisesti eläinkunnasta tuli tämä virus. But it can infect humans very badly, mutta se voi erittäin pahasti saastuttaa ihmisen. This coronavirus has got its name from this kind of crown-like spikes, which are protrude from its surface. Koronavirus on saanut nimensä noista puolista, jotka tulevat sen kehästä ulos. But something interesting that these oily lipid molecules, they fall apart when they are contacting with soap. Nuo lipidimolekyylit, öljyiset molekyylipuolat itse asiassa tuhoutuvat, kun siihen koskettaa saippualla.
So when this virus is entering into the body, it's entering into a vulnerable cell. Kun tuo virus iskeytyy meihin, se menee haavoittuvaan siihen soluun. The virus enters the body through the nose, mouth and eyes. Ja se voi tulla ja mennä läpi nenään, suun taikka silmien. And then it attaches itself into those protein parts of the cell. Ja se sitten laskeutuu noihin proteiinisolun osiin. When it has been attaching itself, it infects the cell by fusing its oily membranes with the membranes of the cell. Ja se kiinnittyy tuohon öljyisen kalvonsa solukalvoon. And once it is inside, it is starting to release its genetic material, which is called RNA. Ja se alkaa luovuttaa RNA geneettistä perimäänsä. And then cell cannot do anything anymore. Ja niin silloin tuo solu ei voi tehdä enää yhtään mitään. The infected cell reads the RNA and begins making proteins that will keep the immune system at bay and help assembly new copies of the virus. Ja se alkaa tuottaa tuota RNA lisää soluproteiinissa, joka estää immuunisysteemin toiminnan. And each infected cell can release millions of copies of itself. Ja jokainen tuhoutunut tai infektoitunut solu tuottaa miljoonia kopioita tuosta viruksesta, of virus. And what happens then to the cell, ja mitä tapahtuu sitten tuolle solulle? The cell breaks down, it dies. And then another infection goes on to the next cell and to the next cell and to the next cell. Ja niin tuo ketjureaktio tapahtuu, että infektoitunut solu sitten infektoi muut solut. Here we see the image of one cell only. Tässä näette kuvan ainoastaan yhdestä solusta. And these viruses are so tiny that they are like little moons on the sun. Ja nuo virukset ovat niin pikkuisia tuon solun pinnalla ikään kuin pienet kuut auringon pinnalla. It is producing itself in seconds. So if one is starting to get symptoms, they start suddenly and then it goes worse and worse. Tuo tilanne pahentuu ihan muutamissa sekunneissa. And this is something interesting what we could contemplate. Tämä on mielenkiintoista, mitä voisimme pohtia. When this disease is progressing, kun tämä tauti etenee, it is affecting our immune system. Se saa aikaan immuunisysteemissä the way that our body starts to create fever. So that is something what is good for us to remember, that these viruses do not like heat. Meidän täytyy muistaa, että virukset eivät tykkää kuumuudesta. So these old ways, if you remember that when we were, or at least when I was child, when I had fever, mother was always bringing me hot drinks and hot covers to stay so that the sweat was coming out. But nowadays, artificially, in medical treatments, people try to get this fever down. So it's totally different than in old times. Of course, we have to follow that it is not going into the dangerous level,
but yet then that is the most effective treatment by the nature. Ja sitten keho alkaa kehittää kuumetta. Ja meidän täytyy muistaa, että virus ei tykkää kuumesta. But this whole process of the fever, which is the activity of Lord Agni, mutta tuo kuumeen koko idea on Agnin työtä. So in the body there is a great transformation going on when we have fever. Jos meillä on tuo tauti ja kuume, niin silloin meidän kehossamme on suuri transformaatio menossa. Of course, if we have a too heavy fever, it is dangerous, but we need fever in order to go through what is meant when we are getting disease. Mutta meidän on tärkeää käydä tuota kuumetta läpi. But if that goes so badly and there is nothing that the body cannot fight anymore with this virus, it destroys the cell and then nothing can be done, and that is happening with these deaths at the moment around the world. So then the cells in the lungs have died and then one cannot breathe anymore. Ja tuo on sitten mikä tapahtuu, jos tuo tauti menee liian pahaksi. Se tuhoaa koko, itse asiassa kokonaan meidän keuhkomme. Here we have, it is like an invasion, the virus invasion. Se on ikään kuin tämmöinen virusinvaasio. And let us think in relationship to this what DK is saying. I tried to research virus in DK's writings and I could find only one. Itse asiassa löysin vain yhden viruksesta viittaavan DK:n kirjoituksista. And this is very good for us to contemplate. Tämä on hyvä meidän pohdiskella. So members of the new group of world servers stand for the following ideals, and one is then what he talks about. They will demonstrate the recognition of those methods and techniques in government and religion which are undesirable because they spread the virus of hatred, breed class and racial distinction, and are consequently detrimental to world understanding, international goodwill and spiritual amity. So this he calls virus of hatred. We talk about viruses on physical plane, but he talks about virus of hatred. DK puhuu. He osoittavat niiden menetelmien ja tekniikoiden tunnustamisen hallituksessa ja uskonnossa, jotka ovat epätoivottuja, koska ne levittävät vihan virukseen, rotuihin ja rotujen luokkiin ja liittyviin eroihin ja ovat siksi vahingollisia maailman ymmärrykselle, kansainväliselle hyvälle tahdolle ja henkiselle ystävyydelle. And is it not so that this virus of hatred has been during the past years really grown in humanity? Ja eikö ole niin, että tuo vihan virus on todella kasvanut ihmiskunnassa? Is that invasion of this virus now direct presentation of that virus of hatred? Onko tuo virusinvaasio nyt suoraan vihan viruksen aikaansaama? There is no thinking man today in a prominent position who does not in his highest moments appreciate the necessity for world peace, international order and religious understanding, all leading in the last analysis to economic stability. Nykyään näkyvässä asemassa ei ole ajattelevaa miestä, joka ei korkeimmissa hetkissään arvostaisi maailman rauhaa, kansainvälistä järjestyksen ja uskonnollisen ymmärryksen välttämättömyyttä,
Kaikki johtavat viimeisessä analyysissä taloudelliseen vakauteen. The right order by which men will find that stability is the ancient one that certain fraternities have ever emphasized: unity, peace and plenty. Oikea järjestys, jonka mukaan ihmiset huomaavat, että vakaus on muinainen, jotka tietyt veljeskunnat ovat koskaan korostaneet tai ovat aina korostaneet: ykseys, rauha ja runsaus. They lead sequentially and automatically from one to another. Ne johtavat peräkkäin ja automaattisesti yhdestä toiseen. The major instrument today for the achievement of world unity is the new group of world servers. Nykyään tärkein väline maailman yhtenäisyyden saavuttamisessa on uusi maailmanpalvelijoiden ryhmä. Here again we see our place in the world. When we try with compassion now understand the fight that humanity is going through, kun pyrimme ymmärtämään myötätunnolla se, mitä ihmiskunta on menossa läpi. So we need to really protect ourselves. Me tarvitsemme suojata itsemme, and not only physically, eikä pelkästään fyysisesti. Here we have our parts of our new group of world servers in some of the healthcare organizations. Ja tässä on meidän uusia maailmanpalvelijoiden ystäviemme tuossa terveydenhuollossa. We need to protect our friends in that healthcare organization. Meidän tulee pyrkiä auttamaan meidän ystäviämme tuossa terveydentyössä. They are now who has the first, it's like the first, they are the first front in helping. He ovat ikään kuin tuo ensimmäinen aalto, joka suojelee. And we behind the scenes, ja me taas tuon kaiken takana. So let us now have a longer silence. Pitäkäämme nyt pidempi hiljaisuus. We work all together. Me kaikki työskentelemme nyt yhdessä. We are working and trying to preserve an unmoved consciousness. Me pyrimme saavuttamaan täydellisen liikkumattoman tietoisuuden. To be judged by the spiritual light and force that then could take place true quiet of union. Latautua henkisellä valolla ja voimalla, että voi tapahtua todellinen yhdentymisen hiljaisuus. And let us have now 8 minutes silence. Ja nyt pidämme 8 minuutin hiljaisuuden. True quiet of union. Todellinen yhdentymisen hiljaisuus.
And now let us use 2 minutes of silence dissipating the virus of hatred by aligning with will to love. 2 minuuttia hiljaisuutta hävittääksemme vihan viruksen keskittäytymällä tahtoon rakkauteen. And now 1 minute silence, visualizing what is the outcome for humanity when this virus is conquered. Ja nyt 1 minuutin hiljaisuus visualisoi se, mitä tulee tämän taudin jälkeen. The beautiful vision, kaunis visio. And see that we have
created an unobstructed channel for the inflow of light, love, and help and solution from the hierarchy. Näe, että olemme luoneet esteettömän kanavan hierarkian valon, rakkauden, avun ja ratkaisun vuodatukselle. We visualize the Christ in the heart of humanity. Näe myös Kristus ihmiskunnan sydämessä. And all disciples coming stronger and stronger in standing together. Ja kaikki oppilaat tullen vahvemmaksi ja vahvemmaksi seisten yhdessä. With all men and women of goodwill, hyvän tahdon, miesten ja naisten kanssa. With all humanity, koko ihmiskunnan kanssa. And we try to align with this in the heart of Christ, how he seeks to be expressed in humanity. Pyrimme virittäytymään siihen, millä lailla Kristus pyrkii ilmaisemaan ihmiskunnassa. The right human relations, oikeat ihmissuhteet, the loving cooperation, rakkaudellisen yhteistyön. And we sound the mantra of unification, yhdentymisen mantra. The sons of men are one, and I am one with them. I seek to love, not hate. I seek to serve and not exact due service. I seek to not hurt. Let pain bring due reward of light and love. Let the soul control the outer form and life and all events, and bring to light the love which underlies the happenings of the time. Let vision come and insight, let the future stand revealed. Let inner union demonstrate, and outer cleavages be gone. Let love prevail, let all men love. Let love prevail, let all men love. Let love prevail, let all men love. Let love prevail, let all
And we close our meditation into our daily dedication to the service of humanity. Lopetamme mietiskelemme vielä vahvistaen päivittäistä omistautumista ihmiskunnan palvelemiseen. And in our EUN meditation we have today Nepal. So we send our blessings to Nepal as well. Ja meidän esoteerisessa yhdistyneessä kansakuntamietiskelyssä on Nepal tänä päivänä, joten lähetämme siunauksemme myös sinne. And again we renew our pledge to the Christ ja vahvistamme myös lupastamme Kristukselle. Thank you, dearest friends. Kiitämme, rakkaat ystävät. Thank you for being together. Kiitämme, että olette yhdessä. We apologize also that our Ask meditations have had this long break. Me pyydämme anteeksi, että Ask-mietiskelyssämme on ollut tämä pidempi tauko. We have a lot now to organize and also contemplate, plan because of the coming conference, which is going to be online, koska meillä on tuo tuleva konferenssi nytten netissä. But I think that we are very soon going to resume our weekly Ask project, mutta hyvin pian varmasti me käynnistämme tuon Ask-projektin. But anyway, we all will be aligned every day. We have to strengthen still our front and our cooperation, our support, and especially now all these healthcare people everywhere. We give our hearts to them, all our neighbors and family members, our friends. Let us keep everyone in our hearts and create this strong focus of Christ energy on earth. Ja pyrimme pitämään mielessämme kaikkia näitä terveydenhuoltohenkilökuntaa, ystäviämme, yhteistyökumppaneita, kaikkia niin, että Kristus energia voi laskeutua. So we send with Michael lots of love to all of you. Lähetämme Michaelin kanssa teille kaikille oikein paljon rakkautta, lots of blessings, and stay healthy, strengthen your etheric body and yes, do the best as ever before. Ja pitäkää lippu korkealla, pitäkää huoli itsestänne ja olkaa terveitä ja näytetään, tehkäämme kaikki parhaamme.